Tere tulemasta. Tällä kertaa me ollaan VR:ssä. Joo, niin me pelataan tämmöstä peliä kuin Cooking Simulator VR, eli kokkaussimulaattori virtuaalitodellisuus. Kun tää mun vasen ohjaaja on näin vammainen, mä voin liikkua eteenpäin paljon yhtään. Tässä on semmonen stick drift, mikä... Hei, toimiiko? Jos se ei toimi, niin... On kyllä aika kestävää ikkuna. Hei, tässä on jotakin... No jaahas. Onko tämä mitä? Kaljaa? Ei kun ei, hei, mitä tää on? Tässä ei lue mitään. Oho. Jopa se lösähti. Hei, täällä on perunoita. Hei, me tarvitaan keittiövehti. Hei, mä en halua... Oota, kun kävellään tässä 4 tuntia. Mä haluan mustan hanskan. Anna hanska. Eteenpäin! Hei, täällä on jotakin kebabrullia. Hei, voinko mä tehdä kebabia niinku ihan oikeesti? Se on tämä ees. Jos tänne jysähtää, mulla tulee varmaan... Hei, mä kävelen nyt takaperin, kun tää on helpompaa. Lautasia! Mitä? Mä säikähin, että mä säikähin. Ei. Tuu tänne se vehti, jos täällä on joku rölli, niin mä tapaan sen. Mä just pelasin jotakin kauhupeliä, niin mua pelottaa. Ei mitään tapahtunut. Otetaan nyt tää lämmitetty vehti. Joo. Meneekö se? No niin, me tarvitaan lihaa, koska meidän pitää tehdä kebabia. Meneekö tää tänne? No niin, kebabia. Kebab on... Kebabbi. Kebabbi on niinku... Kebabbi. Mikä Hei, mä muistan nämä. Mä muistan, kun nää laittoi hellalle, niin nää jysähti. Mä muistan. Mä oon pelannut tätä ennenkin ja tehnyt videon, mutta kun se on niin muinainen, että sitä ei ole enää olemassa. Ok, mistä... Mulle siis... Mistä... Me tarvitaan kebabia. Aivan saha. Tehdään no, kanankoipia, joo. Mä en jaksa nyt mitään... Hyistä. Eikä kepä, ei kepä. Onks täällä jääkaappia? Eiks täällä ole jääkaappia? Mä muistan, että siinä yhdessä... Siinä yhdessä mapissa oli jääkaappi, niin eikö tässä? Jääkaappi! Akupaka! Apakapa! Täällä on kookosmaitoa, laitetaan sitä ton kanan päälle, koska miksi ei? No niin, mä oon... Kordo Rami. Tästähän tuli ihan purkleen hyvä. Mitäs sitten? Vitsi, mä oon kyllä viisas. Ei sellaista. Tämmönen kuetti. Tehdään 2 potusta nyt pari ranskalaista ja kokeillaan vähän, että miten tää toimii. Ei vaan, yksi tämmönen epämuodostunut ranskalainen, niin kokeillaan tätä. Sinne vaan. Tarviiks tähän jotenkin niinku...
Phil. Oho! Siellä paistuu mun epämuodostunut, liian iso, massiivinen, ranskalainen. Nyt tuli aikamoinen ranskalainen, mutta kun näitä ei voi syy. Me tarjotaan tää ranu jollekin. Halo? Ota ajan ottaa. We're back. We are... Hei, kookos. Miks tää on näin pieni tää sieni? Hetkinen. Nää potut pois tieltä. Nyt me tehdään sienimuhennosta. Ok. Miten sienimuhennosta tehdään Minecraftissa? Sieni ja kulho. Täällä on kulho. Kulho. Ja kulho. Jos on keitto, se on yleensä, siinä on sitä ainetta, joka on yleensä maitoa tai kermaa. Ja me käytetään maitoa, koska mä en jaksa millään kermalla alkaa pelleilemään. No tehdään vaan näistä sienistä sitten. Onko meillä kaljaa? Oha, me tehdään kaljasienimuhennosta. Me käytetään kaljaa. Jos Minecraftiin tulee kalja-update, niin niiden pitää lisätä. Siellä on nyt sitä tummaa kaljaa, niinhän siinä onkin. Xing shang syö. Meidän pitää eka vähän tökkiä näitä. Xing shang. Hei, tänne saa... Eiks täällä ole mitään... Mä tommosta haluan. Hei, tää Christmas on aika hieno, mutta nyt on keskikesä. Easter. Hei, täällä on vissi jotakin yllätysmunia. Tää on munajahti. Munaa! Niin meidän pitää laittaa muna. Pitääks me hajo? Nyt lähtee munajahti. Oota, katsotaan tämä. Joo. Muna! Nyt me tarvitaan tää kulho. Hei! Eikä siinä Minecraftissakaan kannata mitään lusikoita. Söin ja tuli suoraan pölökky! Miksi meillä olisi klapeja, jos niitä ei voi käyttää mihinkään niitä klapeja? Ja täällä ei voikaan käyttää mihinkään näitä pölkkyklapeja. Niin ainut syy, miksi olisi klapeja, on se, että voi polttaa ne ja sitten tää paikka syttyy liekkeihin. Tutkitaan nyt vähän. Täällä ei ole mihinkään mihin tarvii... Herra jumala, mä nyt alkoi pelottaa. Mä kuulen ääniä, mä alan kuulemaan ääniä. Onks tässä joku näistä semmonen muna? Hei, täällähän on muna. Hei, meiltä puuttuu nyt 2 munnaa. Niin meidän pitää löytää 2 munnaa. Gigidi. 2 munnaa pitää löytää. Miss on muna? Minä etsin munaa. Onko täällä missään munaa? Onko täällä... Miten mä en oo huomannut? Miten? Hei, onks täällä alla? Oho! Ei näytä olevan. Noustaan ylös. Meidän pitää löytää viimeinen muna. Ilman viimeistä munaa tää video ei lopu. Mä legit alan kuulemaan omia. Ota avautuu. Onko täällä muna? Muna! Muna! Viimeinen muna. Muna. Saanko mä mitään palkintoa, broidi?
Muistatko kukaan, kun mun nimi oli Bruno Zeta? Joo, me ei saatu mitään aikaiseksi. Mä tein sienimuhennosta. Joo, ja sitten... No ei me tehty paljon mitään muuta. Me ei tehty niinku mitään. Mutta siis, jos tää video saa 0 tykkäystä, josta mä olisin aika ylpeä, jos se saisi 0 tykkäystä, mutta jos saa 0 tykkäystä, mä teen seuraavan. Tilatkaa ruokaa ja tykätkää kahvakuulosta. Mä oon kyllä aikamoinen kahva.